näytät pikkutytöltä, vaikka meidän mielestä sä näytät mieheltä. Miksi kaikki haukkuu, et osaa pelaa pokeria? Mitä siitä, jos 10 pistit haisemaan? Rap-musiikki ja kaikki R&B on pelkkää roskaa, tai sen sanoa saa ilman, et sua arvostellaan. Hei, me tykätään susta Ari-Koivunen, Suomen uskottavin heavy-laulaja. Sulla on pitkä tukka, reilu meripituta, ja liian pehmonolle taskussa. Hei, me tykätään susta Ari-Koivunen, Suomen 3. aidosoittaja. Anna enemmän myy, mut ei sinussa syy, ja sun levys ostetaan tai pirattina ladataan.